Moi kaikki ja tervetuloa TED Starttiin. Mä oon Eeli ja teidän työelämään tutustuminen alkaa nyt tästä. Koska monet teistä etsii kohta ekan TED-paikan, me pyydettiin Vantaan Kilterin koulun kokeneita tettiläisiä kertomaan kokemuksiaan TED-paikan hakemisesta ja työelämään tutustumisesta. Ketä meiltä löytyy täältä? Elvis, Mizar, Oosa, Ruija, Sura, Aisha. Moi, mä oon Leo. Moi, mä oon Saana. Mistä olette löytänyt teidän TED-paikat? TED.fiistä, sit käyn aina paikan päällä kysymässä ja sillä saa kyllä hyvin. TED.filtä ja mun opo on myös suositellut mulle paikkoja. Ja mä oon eniten myös sieltä TED.fiin kautta, mutta myös kavereilta, perheeltä, vähän kaikkialta. Mikä on ollut teidän mielestä vaikeinta työnhaussa? No se, että ne on aika täynnä ne hyvät paikat, että sit pitää aina välillä, jos ei halua, niin sit kuitenkin pitää mennä siihen. Se, että myös, että ne on paljon täynnä, pitää löytää sitä oikeaa paikkaa. Pitää hyväksyä, että jos sitä ei saa sitä paikkaa, tai sitten vaan se hakeminen. No ehkä se kun jännittää, niin sit se on vähän vaikeaa, mutta silloin se uskaltaa. Sitten kun on kerran tehnyt, niin sit se tuntuu helpommalta. Et ehkä hankalinta on ollut soittaa itse. Mikä on ollut kivointa TEDissä teidän mielestä? No varmaan se seura ja sit saa ilmaisen ruoan. No varmaan, että pääsee koulusta joskus viikoksi tai 2 pois, tekee jotain muuta ja kokee uutta. Työn tekeminen. No se, että pääsee erilaisiin paikkoihin ja saa kokemusta, niin se on mun mielestä tosi hyvä ja kivaa. Et voi olla ihmisten kanssa tekemisissä. Työn monipuolisuus ja kivat työkaverit. No just uusien ihmisten tapaaminen ja työtehtävät. Mikä on ollut kivoin TED-paikka, mistä olette ollut? Ehdottomasti Hilton Airport, koska siellä oli paras työporukka ja tällä. Flamingo Break by Sokos. Sellonraksi. Toi löylyravintola. No mulle ehkä, kun mä olin koulussa kolmosluokkalaisten kanssa, niin mun mielestä se oli tosi kiva. Ravintola Vesilinna. Joo. Mulla on ollut joko tekniikan maailmalla, lehden toimituksessa tai koautossa. Mä oon ollut joko lasten ja nuorten säätiöllä tai kirjastolla. Millainen olisi teidän unelmien työpaikka? Varmaan joku ravintola. No varmaan joku opettajan työ varmaan. Urheilu pääsee koko ajan sit tekemään omaa juttua. Mulla oli varmaan just se yrittäjyys, että olisi ihan oma yritys. No mä ehkä olisin ollut opettaja tai jossain urheilussa, mä en tiedä vielä ihan. Nuorisotyöntekijä. No lentäjä tai leipuri. No mulla ei ole vielä sellaista, kun katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ekaa kertaa TEDtiin mennessä ajattelee ehkä vain sitä seuraavaa TED-viikkoa, tulevia tehtäviä ja sitä onko lounalla hyvää ruokaa. Parhaimmillaan TED-harjoittelu antaa sulle kuitenkin paljon tietoa sun omista mielenkiinnon kohteista ja ehkä jo siitäkin, mitä sä haluaisit tehdä tulevaisuudessa työksesi. Tai mitä jos lähtisit vaikka tekemään omaa juttua yrittäjänä? Moi! Hauska nähdä. No mun nimi on siis Annika ja oon jokaisen 8-vuotiaan unelma-ammatissa. Mä oon Anni Peltola. Mä oon taidealan yrittäjä. Mä oon Peshman Eskandari. Mä oon ravintoloitsija. Tuotekehitän jätskiä, maistelen jätskiä ja mä oon vastuussa meillä myös myynnistä ja markkinoinnista. Oman taiteen lisäksi niin mä oon myös taideopettaja, eli pidän luovuuskursseja aikuisille. Mun tehtäviin kuuluu ravintoloiden hallinnoiminen, kirjanpidolliset asiat, työntekijöiden palkkaaminen ja tietty uusien ravintoloiden perustaminen oikeastaan. Koulussa takarivissä, bisneksessä eturivissä. Mä en pystynyt keskittymään ehkä tarpeeksi tunneilla. Mä olin niitä tyyppejä, jotka istu siellä takarivillä itse asiassa. Mä muistan köksän tunnilla piti tehdä jauhelihakeittoa. Mä hakkasin siellä ihan kaikki pieneksi ja tein ihan oman tyyppisen jauhelihakeiton ja opettajan mielestä se maistui hyvältä, mutta se oli väärin. Mä oon ollut aina vähän sellainen tyyppi, joka tykkää tehdä asiat omalla tavalla. Yrittäjyydessä on mahdollista luoda semmoinen työnkuva, että sä pystyt käyttämään sun omia vahvuuksia ja omia voimavaroja ja piirteitä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja se ei ole sidottu koulumenestykseen. Mitä ominaisuuksia yrittäjällä pitäisi olla? Paineensietokyky, stressinsietokyky,
Uteliaisuus, halu oppia uutta, oikeasti intohimo sitä juttua kohtaan, mitä tekee. Yleisesti luovuus, enkä mä tarkoita nyt tässä mitään taiteellista osaamista, vaan semmoista ongelmanratkaisukykyä. Ja Sitkeys, pitkäjänteisyys. Et ymmärtää sen, että asiat ei tapahdu yhdessä yössä. Et sun täytyy tehdä työtä kovasti sen eteen. Olla avoin oppia uutta ja silleen nöyrä silleen, että jos ei tiedä jotain, niin on valmis opettelemaan tai oppii ja kyselemään joltain viisaammalta. käytännössä tuntuu, että mä oon opetellut kaiken ihan kantapään kautta. Jokainen virhe, mitä sä teet, on yksi oppitunti. Se onnistumisen tunne on ehkä niinku paras tunne, mitä se on. Se ehkä voittaa niinku sen rahankin, mitä sä tienaat siinä, vaan se, että mä tein tämän kaiken ja mä onnistuin siinä. Se on kyllä mulle ollut parasta, mitä työelämä on tarjonnut. Et en kyllä päivääkään kadu sitä, että lähdin yrittäjäksi. Yrityksiä on tietysti eri kokoisia. Metsä Group on suuri kansainvälisesti toimiva suomalainen metsäteollisuusyritys. Mitä se oikein tarkoittaa ja millaista duuni siellä on? Mennään katsoa Jussin työpäivää. Moi kaikki, tervetuloa tänne Espoon Tapiolaan. Minä olen Jussi Kotila, Metsä Boardin sisäisen viestinnän päällikkö ja ollaan juuri saapumassa tänne Metsä Groupin pääkonttorille. Tervetuloa seuraamaan minun työpäivää. Ei muuta kuin ovia auki. Aloitetaan työpäivä. Meillä on täällä projektin kick-off-tapahtuma alkamassa ja viestintä taltioimassa paikan päällä. Meillä Metsä Boardilla on tällä hetkellä noin 2300 työntekijää. Useampi tehdas Suomessa, yksi tehdas Ruotsissa. Muita työntekijöitä aika lailla ympäri maailman. Meidän viestinnän ja markkinoinnin tiimissä mulla on kollegoita muun muassa Ranskassa, Itävallassa, Yhdysvalloissa. 2300 työntekijää. Ja mun tehtävänä on pitää huolta siitä, että viesti näiden ihmisten välillä kulkisi. Mulla on onneksi muutama työkalu, mitä mä koitan hyödyntää tässä. Ja tärkeä kanava on meidän Metsä Groupin intranet. Niin kuin meidän oma internetsivusto, johon on pääsy pelkästään metsän työntekijöille. Tänne mä teen paljon sisältöjä. Tää on hyvä tapa tavoittaa ihmiset. Toinen hyvä kanava, tämmöiset infotelkkarit, jota meillä löytyy toimistoista, mutta etenkin meidän tehtäältä. Mä tuotan tänne sisältöä, videoita, kaiken näköisiä slideja, kuvia. Tätä kautta monesti tavoitetaan paljon porukkaa kerralla. Sitten on tietenkin sähköpostit, Teamsit, mutta mun mielestä se kaikista paras kanava on muut ihmiset. Toimitusjohtaja, johtoryhmän jäsenet, tehtaanjohtajat, esihenkilöt, he kuunnellensa avaavat suunsa, niin ihmiset kuuntelee. Koitetaan sitten auttaa, että miten nämä ihmiset sais sen viestin mahdollisimman hyvin perille. Ja sitten mulle sisäisen viestinnän päällikkönä niin kaikista tärkeimmät ihmiset. Taustalla näkyy jonkun verran meidän ympäri Suomea tehtailla olevia viestiöitä ja keskustellaan heidän kanssaan vähän siitä, että miten sitä viestintää lähdetään viemään eteenpäin. Täältä pakko saa ehkä vähän piristystä tähän aamupäivään. Pientä herkkua täältä hedelmäpöydästä, että jaksaa painaa pitkää päivää. Olen täällä haastattelemassa Alice Olsonia intrajuttua varten. Alice, how did you end up to work with the forest industry and with Metsä Group? Well, I was working in the middle of the UK and worked for Siemens for 7 years as finance manager there. And then I saw the role of a finance director come up in Metsä, locally to me in the UK. Managed to apply and get it. 5 years. So 5 years down the line, I've been working as a finance director in the Metsä industry, and I really am now bound to wood forever. Kesken työpäivän pitää saada vähän jotain pientä pensaa meidänkin. Tässä pystyy hyvin ehkä jääkiekkokuulumisten rinnalla niin juttelemaan myös vähän työasioita. Pari sanaa tästä mun työpaikasta eli Metsä Boardista. Me ollaan Metsä Group-konsernin yksi osa. Meidän tehtävä on valmistaa kartonkia. Ollaan ihan Euroopan johtavimpia taivekartongin ja valkoisen Kraftlinerin tuottajia. Me ollaan muun muassa Yhdysvaltojen markkinoilla tosi iso tekijä. Jos te ostatte esimerkiksi elintarvikepakkauksia tai vaikka kuluttajaelektroniikkaa, mitä on pakattu, niin
suurella todennäköisyydellä me ollaan valmistettu se kartonki, mihin sitten tämä kyseinen yritys on painottanut omat logonsa ja myy sitten omaa tuotettaan siinä meidän valmistamassa kartongissa. Viimeinen palaveri tälle päivää on meidän viestintäjohtaja Marion kanssa. Joo, mä aloitin täällä markkinointitehtävissä metsäalalla ja sitten hyppäsin 3 vuodeksi tuonne myyntipuolelle. Olin 3 vuotta Saksassa ja nykyisin mä toimin Metsäboardissa viestintäjohtajana. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten yhtiössä voi tehdä hyvin monenlaista uraa ja monenlaisia mielenkiintoisia tehtäviä. Ja sitten alkaakin olla pikkuhiljaa päiväpaketissa, eli ei muuta kuin kiitoksia kaikille seuranneille ja lähdetään jatkaan tuonne kohti aurinkoista Espoota. Jussinkin ura alkoi TETistä. Ja seuraavaksi me kuullaan parhaat vinkit TET-paikan nappaamiseen. Nyt kannattaa tehdä niitä muistiinpanoja. No TET-paikkaa kannattaa hakea sillä tavalla, miten työnantaja on ehkä siinä TET-hakuilmoituksessa ilmoittanut. Siinä on taustalla ihan syynsä siihen, että miten ne työnantaja sitten haluaa niitä tulleita hakemuksia käsitellä. Se voi olla TET.fi-järjestelmän kautta tai työnantaja jonkun muun järjestelmän kautta tai sähköpostitse. Isommissa yrityksissä usein ehkä halutaan jonkun tällaisen järjestelmän tai digikanavan kautta ne hakemukset, koska niitä on sitten helpompi käsitellä. Ehkä pienemmissä yrityksissä niin toivotaankin sitä, että kävellään sinne paikan päälle ja heti ilmoitetaan, että halutaan tänne tulla. Ja me ollaan saatu pääsääntöisesti tosi hyviä hakemuksia. Ne on ollut sellaisia, missä selvästi näkee, että hakija on tutustunut yritykseen, että minkälainen se on. Ja myös heti näkee, että minkä takia se hakija haluaa juuri meille tulla TET-harjoitteluun. Sitten taas ne heikoimmat meidän saamat TET-hakemukset on ollut sellaisia, että ne vaikuttaa vähän siltä, että se sama hakemus on laitettu sellaisenaan useampaan yritykseen, tai sitten se kuulostaa tai näyttää siltä, että se on suoraan tekoälyllä tehty hakemus. Ja tekoälyhän saa ja kannattaa käyttää apuvälineenä ehdottomasti, mutta tosi tärkeää on se, että se hakemus näyttää ja kuulostaa siltä hakijalta itseltänsä ja siinä on niin kuin kohdennettu ja kirjoitettu sitä hakemusta sillä ajatuksella, että se kuulostaa sellaiselta, että sopii siihen yritykseen, mihin ollaan hakemassa. TET-paikkaa ei välttämättä tule saamaan sellaisella hakemuksella, johon ei ole kirjoitettu mitään tai ei ole ollenkaan kerrattu syistä, että minkä takia haluttaisiin tulla just siihen yritykseen. Sitten kun on laittanut sen hakemuksen, niin on tosi tärkeää lukea omaa sähköpostiansa ja vastata puhelimeen, jos se soi. Jos työnantaja ei saa sua kiinni, niin sitten hän valitettavasti ottaa jonkun toisen siihen. Ja työnantaja ei valitettavasti lähde myöskään eri somekanavista sinua etsimään, vaan kyllä se on se puhelin tai sähköposti, millä yleensä ollaan yhteydessä. Nyt mä näytän teille, miten TET.fi-sivustolta löytää parhaat TET-paikat. Mene osoitteeseen TET.fi ja klikkaa avautuvasta ylävalikosta pinkkiä Hae TET-paikkaa -nappulaa. Voit selata tarjolla olevia TET-paikkoja listasta tai etsiä sinulle sopivaa TET-paikkaa toivepaikkakuntasi nimellä ja etäisyydellä, jonka olet valmis matkustamaan TET-harjoittelupaikkaasi. Lisää hakuehtoja löydät klikkaamalla vaihtoehtojen vaihtaminen -nappulaa. Voit tarkentaa hakua valitsemalla harjoittelullesi sopivan TET-viikon, TET-jakson pituuden ja sinua kiinnostavan ammattialan. Työnantajat löytyvät organisaatiovalikosta. Lisäksi valikosta löytyvät valinnat työn luonne, työpaikan esteettömyys ja työkieli, joilla voit edelleen tarkentaa hakua. TET-paikka-ilmoituksesta löydät lisää tietoa työnantajasta ja harjoitteluun kuuluvista tehtävistä. Paina pientä plusmerkkiä ja löydät lisää tietoa työnantajasta sekä tarjotusta TET-harjoittelupaikasta. Löydät myös lisää tietoa tavasta, jolla työnantaja toivoo sinun ottavan yhteyttä. Voit luoda sivustolle TET.fi-tilin ja kirjautua sisään palveluumme. Tilin pääset luomaan sisäänkirjautumissivulta, kun klikkaat nappulaa TET-tiläinen. Luot samalla profiilin, johon voit määritellä toivomasi ammattialan, harjoittelujakson pituuden sekä toivotut sijainnit. Sisäänkirjautuneena voit hakea kiinnostavia työpaikkoja suoraan TET.fi-sivustolla, jos työnantaja on antanut siihen mahdollisuuden. Silloin voit luoda hakemuksesi järjestelmässä ja lähettää sen suoraan kiinnostavalle työnantajalle. Joitain paikkoja voi hakea lisäksi työnantajan ilmoittamalla tavalla, vaikka lähettämällä työnantajalle sähköpostia, kirjaamalla tiedot työnantajan omaan rekrytointijärjestelmään tai käymällä harjoittelupaikassa henkilökohtaisesti.
Muistathan tarkistaa, että sinulla on mahdollisuus osallistua harjoitteluun niille viikoilla, kun työnantajista tarjoaa. Tervetuloa etsimään sinulle sopivat TET-paikat ja löytämään paras alku työelämällesi. Työelämätaitojen opettelu alkaa jo ekassa TET-paikassa ja jatkuu koko lopputyöelämän. Seuraavaksi Ella ja Hanna juttelee vuorovaikutuksesta työpaikalla. Se on tärkeä asia, jonka sujuvuudella on paljon merkitystä. Mennään kuuntelemaan. Moi, mä oon Ella ja tänään me puhutaan Sannan kanssa vuorovaikutuksesta työpaikalla. Miten sun mielestä kirjoitetaan hyviä sähköpostiviestejä? Hyvä sähköposti työpaikalle on sellainen, missä sä oot määrittänyt aihekenttään sen, että mistä on kyse. Ja aloita sähköposti aina kivalla tervehdyksellä. Ja kun kirjoitat, niin kirjoita kokonaisia virkkeitä, ei puhekieltä. Kerro aika tiiviisti se sun asia. Ja muista sit lopuksi kiittää ja laittaa sun yhteystiedot ja lopputervehdys. Entä miten sitten kuuluu soittaa puheluita? Kannattaa jopa ehkä vähän valmistautua etukäteen ja kirjoittaa ylös itselleen tai ainakin miettiä, että mitä aikoo sanoa. Ja sitten kannattaa ehkä puhelun lopuksi kerrata, mitä te sovitte ja muista aina lopettaa se puhelu sillä, että sanot, että moikka tai jotain muuta, että tietää, että puhelu loppuu. Entä sitten, miten palaveriskansia toimii? Kun sä oot uusi työntekijä, niin sun ei tarvii suunapäänä yrittää heti olla siellä niin kuin tuomassa sun näkökulmia esiin. Mutta jos sulla on kysyttävää, niin kysy. Osoita, että sä oot kiinnostunut ihmisistä katsomalla heitä silmiin tai vaikka sillä, että sä hymyilet tai sillä, että sä käytät sellaisia pieniä myötäeleitä. Vaikka sitten pikkuhiljaa, kun sulla tulee enemmän rohkeutta ja varmuutta, sä ymmärrät, että minkälainen se on se keskustelun sävy ja tunnelma ja tapa siellä organisaatiossa, missä oot töissä, niin sit vaan rupeat rohkeasti kanssa tulemaan mukaan niihin keskusteluihin. Mitä pitäisi sit ottaa huomioon, jos tapaa työkavereita etänä? Kannattaa katsoa, minkälainen tausta itsellä näkyy, eli että se olisi siisti. Ja pitäisi sellaiset samanlaiset vaatteet päällä kuin töissäkin, eli ei ehkä yöpaidassa tai muuta. Ja sitten pitää kamera auki, jotta saa luotua sen saman yhteyden tunnun kuin silloin, kun tavattaisiin niin kuin ihan livenäkin. Ja katsoa sitä ruutua silloin, kun ihmiset siellä puhuu. Usein korostetaan sitä, että töissä on tärkeää olla ajoissa, niin miksi sovittujen aikataulujen noudattaminen on niin tärkeää? Se on tärkeää siksi, että sä näytät, että sä kunnioitat ja arvostat toisten aikaa. Yleisestikin se, että jos esimerkiksi joku työtehtävä on myöhästymässä, niin siitä kannattaa ilmoittaa etukäteen ja hyvissä ajoin, jotta muut voi sopeuttaa omaa tekemistään siihen sun tilanteeseen. Ja tätä kautta kaikilla on vähemmän stressiä ja tulee sellainen niin kuin tehokkaampi tapa tehdä yhdessä töitä. Työpaikalla annetaan palautetta. Miten sitä voi ottaa vastaan ja myös itse antaa? Joo, se on tosi tärkeä osa kehittymistä ja palautetta on sekä semmoinen myönteinen palaute että kehittävä palaute. Kannattaa harjoitella ensin sitä myönteisen palautteen antamista ja kun sulla on hyvä suhde sun työkavereihin sitä kautta, että sä oot aina muistanut kertoa niille, kun ne on onnistunut sun mielestä tai ne on toiminut kivasti, vaikka kiitos kun sä autoit mua viime viikolla tai että olipa sulla tosi hieno toi sun esitys, niin sit sun on helpompi myös ottaa hänen kanssaan niitä asioita esille, jos joku ei ole mennyt sun mielestä niin hyvin. Ja sit kun sitä palautetta saa, varsinkin se kehittävä palaute, niin se voi joskus tuntua vähän sellaiselta, että eikö mä ollutkaan hyvä, eikö mä onnistunut, mutta se kuuluu siihen kehittymiseen ja työhön. Et me ei muuten tiedetä, mitä meidän pitää kehittää itsessämme, jos ei kukaan meille siitä kerro. Kiitos paljon, Sanna. Kiitos. TET on sun eka mahis päästä mukaan työelämään ja siksi se kannattaa käyttää hyvin. Sen lisäksi, että sä saat TETistä paljon työkokemusta, sä saat työtodistuksen, jota voit käyttää kesätöiden haussa. Ja ehkä sä voit päästä sinne samaan TET-paikkaan kesätöihin. Muista vielä nämä parhaat vinkit TET-hakemuksen tekemiseen. TET-paikkaa kannattaa hakea sillä tavalla, miten työnantaja on ehkä siinä TET-hakuilmoituksessa ilmoittanut. Tosi tärkeää on se, että se hakemus näyttää ja kuulostaa siltä hakijalta itseltänsä. Ja heti näkee, että minkä takia se hakija haluaa juuri meille tulla TET-harjoitteluun. Sitten kun on laittanut sen hakemuksen, niin on tosi tärkeää lukea omaa sähköpostiansa ja vastata puhelimeen, jos se soi. Työnantaja ei valitettavasti lähde myöskään eri somekanavista sinua etsimään, vaan kyllä se on se puhelin tai sähköposti, millä yleensä ollaan yhteydessä. Hei, tää striimi loppuu nyt ja nyt te pääsette hakemaan niitä teidän TET-paikkoja osoitteesta tet.fi. Ja yksi juttu vielä. Mene tuohon näytöllä näkyvään QR-koodiin ja anna meille palautetta tästä striimistä, kiitos. Ja muistut, että jää opettajakin, jos se unohtaa muistuttaa teitä. Moro!